Olen Krista Kouvalainen, työskentelen Velado Oy:llä ja toimin tällä hetkellä turvallisuuskoordinaattorina hankkeella. No ehkä kaksi semmoista isompaa juttua, mitä voisin tässä mainita, niin ollaan kehitetty hankkeen tiimoilta työmaiden turvallisuustarkastuksiin, viikoittain tehtäviin tarkastuksiin tällaista uutta mittaria, RRK-mittaria, mikä ottaa paremmin huomioon rautatieympäristöä ja siihen liittyvät elementit, sitä kehitystyötä. Ja sitten meillä on tehty turvallisuusviestinnän eteen ehkä enemmän töitä kuin muilla hankkeilla. Eli meillä on muun muassa keväällä tulossa tämmöinen kampanja, missä ollaan painatettu vessapapereita, jossa on vääriä turvallisuusväittämiä. Ja ihan sitä kautta ja semmoista tietoisuuden lisäämistä työmailla ja omien työntekijöiden parissa, niin sillä niin kuin nostetaan niitä turvallisuusasioita esille. Täytyy sanoa tässä vaiheessa ehkä vielä aika ristiriitaisesti, että kuulee kommentteja puolesta ja vastaan, mutta toisaalta tämä tämmöinen turvallisuuskulttuurin kehittäminen on jossain määrin ehkä vasta tulossa rautateille, vaikka turvallisuus onkin merkittävä asia. Eli meillä on paljon työtä sen kanssa tehtävissä, että ristiriitaisia, positiiviseen päin koko ajan ja kuulee kyllä niitä kommentteja, että hyvät nostetaan asioita esille, mutta työtä riittää vielä. Mun mielestä tärkein tekijä on se, että meillä on se tahtotila ja että jokaisella meillä on ymmärrys siitä, että meillä on oma vastuu ja rooli siinä turvallisuuden kehittämisessä. Että sen jälkeen voidaan sitten miettiä resursseja, osaamisia ja muita tällaisia asioita, mutta tahtotila ja ymmärrys, ne on ne keskeiset.